Morjens. Se olisi sitten Apassilan asiaa. Kuten mä tuossa esittelyvideolla teille vähän lupailin, niin ensimmäisenä aiheena tulisi olemaan Jean-Claude Van Damme, joka täyttää tänä vuonna kunnioitettava 60 vuotta. Lupaisin vähän niin kuin semmoista hommaa, että katselisin kronologisessa järjestyksessä hänen elokuvat. Ja nyt heti alkuun täytyy sanoa, että se lupaus tulee petettyä, koska Monaco Forever, joka on virallisesti Jean-Claude Van Dammen ensimmäinen elokuva, niin mulla se leffa puuttuu, mutta hätä ei ole sen näköinen meinaan, se on ihan hoidossa se homma, leffa on tulossa toivottavasti ja arvostelu tulee sitten sen jälkeen. Mutta ei mitään, paskapuhet sikseen, nyt lähdetään liikkeelle. Ensimmäinen elokuva, minkä mä arvostelen teille, on Kori Juanin ohjaama No Retreat, No Surrender, tai paremmin Suomessa tunnettu Haastaja. Tässä nämä kummatkin DVD löytyy. Ja mitä muuta tämä herra on ohjannut, muun muassa Jet Lille semmoiset elokuvat kuin Fong Saiju, ykkösen ja kakkosen. Mutta anyway, itse elokuvaan. Elokuvan juoni hän on hyvin hyvin simppeli. Isipappa joutuu vaikeuksiin Kaliforniassa vai Los Angelesissa, hän on ihan varma, joten ne vaihtaa kaupunkia. Ja vaihtaa kaupunkia Seattleen. Ja sitten elokuvan painopiste siirtyy suoraan teinipoikaan nimeltä Jason Stilwell, joka on tämän isän poika, ja sen jälkeen aletaan seuraamaan Jasonin elämää ja hänen vaikeuksia, mitkä uusi kaupunki tuo hänelle tullessaan. Että esimerkiksi semmoinen lihava karateka onnistuu pistämään hänen elämänsä todella pahasti vituiksi. No, Seattlessa hän löytyy tietenkin myöskin Bruce Leen hauta, jolla hän käy aina silloin tällöin pyörähtämässä ja pyytämässä apua. No, hän joutuu niin pahoihin vaikeuksiin, että isikin heittää hänet ulos. Ja hän menee semmoiseen autiotaloon, johon sitten yöllä Bruce Leen haamu ilmestyy ja alkaa häntä treenauttamaan. No, elämänsä kuntoon totta kai. Ja siinä hän sitten niinku näytetään siitä, että miten siitä tulee hyvää ja parempia ja parempia ja parempia. Ja se sama rikollisporukka sitten, mikä siellä onnistui ne vaikeuksiaan ajamaan siellä Los Angelesissa, ilmestyy myöskin sitten myöhemmin Seattlessa. Ja itse Van Dammehän esittää sitten ton rikollispomon niin sanotusti oikeeta nyrkkiä, ja hän on se jätkä, joka hoitaa sen likasen työn siellä. Okei, elokuvan juonesta mä en enää viitti sen enempää alkaa jaarittelemaan, koska siis kyseessähän on aika pitkälti semmoinen Karate Kid rip-off. Näin lisättynä näitä nuorisoilmiöitä, mitä sieltä sitten löytyy. Eli breakdancea, taisi olla rap-musiikkia, taisi olla tässä skeittausta, taisi olla tässä myöskin BMX-ää. Eli kaikkea tämmöisiä nuorisoilmiöitä tässä tuotiin esiin. Itse elokuvan juonihan on niin kuin täysin mitaton, ei sitä kannata kauheasti edes seurata tässä. Elokuvan pääosassa ovat tappelukohtaukset ja koreografiat. Ja Kori Juen, kuten mä jo mainitsin, taisi ohjata Fong Sai ykkösen ja kakkosen, niin kyllä mies osaa kyllä toimintaa ohjata. Toimintakohtausten takia melkein jopa tämä elokuva kannattaa katsoa. Ja itse kiinnitin hyvin paljon huomiota sitä, että mulle tuli tosi paljon mieleen Hong Kong Shaw Brothersin elokuvat. Että ne oli kaikki tommosia, ne koreografiat oli kaikki tuk, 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 tuk. Ja mun mielestä helvetin hienosti tehty. Mä tykkäsin tosi paljon. Ja sitten mitäs itse Van Dammesta oli mieltä? Van Damme oli loistava. Mun mielestä se oli oikeasti pelottava jätkä. Se oli kaikista luontaisin mun mielestä noista. Sillä ei ollut mitenkään ylivedettyjä elkeitä tässä niin kuin kaikilla muilla hahmoilla. Mitä mä puhuin ylivedetystä ja ylinäyttelystä elkeistä, niin on varmasti semmonen, että jos tosta lentää UFO, niin mä näyttelisin näin. Näin. Eli siis tyyliin niin kuin joka asiaan reagoitiin tyyliin tolla tavalla, mahdollisimman ylireagoiden ja tämmöistä, että se oli mun mielestä jopa huvittava. No, itse elokuvasta, mitä mieltä tänä päivänä? Mä tykkäsin paljon paljon enemmän, mitä mä muistin.
Siis todella, todella paljon enemmän, mitä mä muistin. Joskus viimeksi nähneenä mä olin ihan sillä, että ei vittu, tää on niin yhden tähden matskua. Tätä ei voi niinku, tälle ei voi enempää antaa. Mutta oli kiva olla väärässä. Mä tykkäsin tästä elokuvasta ihan alusta loppuun asti. Mä viihdyin tämän parissa todella paljon. Tässä on oikeasti vittu maailman mulkuimmat hahmot, millä mä nauroin niinku ihan. Että miten vitussa voi olla mahdollista, että yksi lihava karateka saa koko porukan niin kuin noin pahasti sekaisin yhtä tyyppiä vastaan. Tähtiä mä annan tälle 2,5 tops. Tulee tohon varmaan 2,5 tähtiä. Niin. Ei mitään, siirrytään seuraavaan elokuvaan. Ja sehän on totta kai 1988 ilmestynyt Bloodsport, jonka on ohjannut semmonen veijari kuin Newt Arnold. Ei sano itselleen yhtään mitään. Semmonen elokuva tuli vastaan kuin Bloodthirst vuonna 1971, mutta en oo kyseistä leffaa nähnyt, mutta jotkut ihmiset oli sitä mieltä, että se kannattaa nähdä. No, se sitten on sen ajan murhe, mutta kuitenkin. No, tää on varmaan ehkä Van Dammen semmonen niinku ikonisin elokuva, mutta kuitenkin käydään aika lyhkäisesti juoni läpi. Eli joka viides vuosi järjestetään Hongkongissa salainen tappeluturnaus nimeltä Kumite. Ja totta kai Van Dammen esittämä Frank Dux on kutsuttu kanssa sinne. Niin siis sen ideahan on, sinne kutsutaan kaikki maailman parhaat tappelijat. Ja Frank Duxikin on sinne kutsuttu, jota esittää siis Jean-Claude Van Damme. Ja hän karkaa kasarmilta ja lähtee Hongkongiin sinne itse turnaukseen, ja juoni hän onkin sitten siinä. Siinähän on sitten näitä sivujuttuja, että käydään vähän, hypitään ajasta taaksepäin ja näytetään vähän training montakea ja näytetään vähän, miten hän on päätynyt ylipäätänsä tuohon tilanteeseen, miten hänestä on tullut noin taitava ja YMS. Sitten tässä on muutama muukin semmoinen sivujuttu. Hän tapaa semmoisen jätkän kuin Jackson, joka sitten varastaa koko elokuvan shown, että hän puhuu, Van Damme tappelee, moralisoi, niin Jackson on se jätkä, joka sitten pitää huolen siitä, että katsoja viihtyy myöskin semmoisissa kohtauksissa, missä ei tapella. No, sitten hän tässä on joku semmoinen journalisti, joka sitten haluaa kans ottaa vähän kyseenalaisin keinoin selvää siitä, mikä tämä Kumite-juttu edes on. Eli se on tyyli valmis makaamaan puolien hongkongilaisten kanssa, kun hän vaan pääsee sinne Kumiteen, että pääsee sitä juttua tekemään. Todella, todella brutaalit ja julmat tappelut. Ja ne on oikeasti siis vielä tänä päivänäkin, kun mä katsoin tämän leffan uudestaan, että ei vittu, että kyllä on julmaa meininkiä. Siis ihan oikeasti, että niinku, että vittu, että on tehty hieno elokuva silleen näin, että ei olla alettu mitenkään miettiä, että vittu, pitäisikö tää suunnata teineille tai pitäisikö tää suunnata. Vittu, vaan vedetty ihan kylmästi, niin tylyä meininkiä, se väkivalta on niin graafista, se on hienoa. Ja sitten mä tykkäsin myöskin siinä, että niistä taistelukohtauksissa näkyy vähän semmoinen kömpelyys, että se ei ole liian niin kuin suunniteltua. Siitä tykkäsin erittäin paljon. Mistä muusta mä tykkäsin? Mä tykkäsin musiikeista. Musiikit aivan mielettömät. Kannattaa jo musiikkien takia katsoa. Musiikin tähän on tuottanut semmonen jätkä tähän kuin Paul Herzog. Ja sitten se itse Kumite-biisi, mikä siinä soi, se Kumite, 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 niin siinä laulaa semmonen joku Stan Bush. Käykää googlettamassa, siltä löytyy semmonen biisi kuin You Got The Touch, joka muistuttaa hyvinkin paljon Van Halenin Jump-biisiä. Mutta anyways, tästä elokuvasta sitten sen kummemmin mitään jaarittelen, mutta okei, tässä oli sivuosassa semmonen jätkä kuin Forest Whitaker, joka sitten myöhemmin voitti Oscarin Last King of Scotland -elokuvasta. Tuntui kans jotenkin oudolta, että vittu, että jatkaa nykyään todella iso tähti, niin tämmöisissä pikkuelokuvissa näyttelee. No, tätä elokuvaahan aikanaan väitettiin tosi tarinaksi, mutta sitten kun internet-aika ilmestyi, niin sehän on ammuttu alas, että se on koko juttu on ihan täysin päästä keksittyä ja täyttää hevosen paskaa. Mutta mitä mieltä mä oon tänä päivänä tästä elokuvasta? Edelleen
edelleen siis ihan vittu niin timantista matskua, että ei niinku aivan varmasti menee Van Dammen top 5 mulla. Ja mä rakastan tommosia elokuvia, ja tää taisi olla yksi ensimmäisiä elokuvia, mitä mä oon Van Dammelta edes nähnyt. No, tähtiä hän piti alkaa jakaa, ja mä lupasin, että nää tulee olemaan lyhkäisiä nää arvostelut, että mä lopetan tän arvostelun nyt tähän, joten tähtiä mä lyön tälle elokuvalle 4,5. Miksi en antanut 5? Johtuu siitä, että Training Montage oli vähän liian lyhyt. Mä olisin kaivannut enemmän tuota Training Montage-juttua. Mutta ei se haittaa. Black Eagle. No, tää on Erik Carsonin ohjaama, joka on muun muassa ohjannut semmosen elokuvan kuin Octagon, jota tähditti semmonen jätkä kuin Chuck Norris. Ja no, itse elokuvan juonihan on semmonen näin, että ilmeisesti Maltan eteen on tippunut jonkinnäköinen jenkkiläinen sotilaslentokone. Ja se pitäisi saada sieltä takaisin, tai ainakin siellä on sellaisia aseita, mitä pitäisi saada pois, että ne ei päädy vieraan vallan alle. No, totta kai sitten venäläiset hän astuu sitten myöskin kuvioihin siinä, ja sitten tää pitäisi jotenkin niin salaisesti ratkaista tää homma, joten ne palkkaa sellaisen äijän sinne kuin Kentani, jota esittää Shou Kosuki. Ja siinä sitten kun Shou Kosuki saapuu Maltalle, niin siitä hetkestä lähtien elokuva muuttuu täysin semmoiseksi eräänlaiseksi James Bond ripoffiksi. Okei, juoni hän nyt periaatteessa oli kuin siinä. Mä en ihan hirveästi spoilaa näissä arvosteluissa mitään, saatte itse kattoo. Vihaan sellaisia arvosteluja, missä niinku vedetään alusta loppuun asti. Kerrotaan kaikki. Ja sitten loppujen lopuksi se on vaan läpivienti sitä elokuvasta, eikä niin sanotusti arvostelu. No mitä mieltä elokuvasta? Onhan tää, sanotaan näin, että siinä hetkessä kun se Shou Kosuki saapuu tonne Maltalle, niin elokuva muuttuu. Vittu, siitä tulee väkisin semmoinen eräänlainen tylsyys, huipentuma. Ei siinä tapahdu vittu varmaan 40 minuuttiin yhtään mitään. Se oli oikeasti tuskaa katsoa se välikohtaus siinä. Siinä ei tapahdu mitään. Kyseessä on tosiaankin vähän tylsä elokuva. No, mitä mieltä Dammesta? Damme näyttelee semmoista, oliko se hahmon nimi Andrei? Ja se on taas semmonen, eli hoitaa kaiken liikasen työn. Ja tietenkin boss fight tulee myöskin hänen kautta sitten. Damme ei kauheasti puhu tässä leffassa mitään. Mutta jokaisessa toimintakohtauksessa hän on kuitenkin mukana. Silleen täytyy niinku hattua nostaa, mutta näitä toimintakohtauksia on oikeasti todella vähän. Ja voisi niinku sanoa, että Damme näytteli ehkä tässä noin 10-15 minuuttia. Tää on aina ollut yhden tähden elokuva, mutta mä nostin oikeasti 1,5 tähteen, koska en mä tiedä, jotain näissä vanhemmissa leffoissa nyt on, mikä on alkanut pikkasen viehättämään enemmän. Mutta en mä silti kauheasti tälle voi antaa, joten tähtiä tälle elokuvalle tulee 1,5, eli 1,5. Ja en mä tästä ala sen kummemmin taas jaarittelemaan. Se arvostelu nyt oli tässä. Eli menkää taas kerran Videospace-sivuille, joko Facebookiin tai YouTubeen. YouTubessa tilakkaa kanava ja Facebookissa käykää peukuttamassa. Seuraava arvostelu tulee hyvin pian. Kiitos teille, nähdään, moi moi!